Tänään on torstai huhtikuun 10. päivä 1997 ja haastateltavana täällä arkistossa mulla on Manu Teittinen. Tervetuloa. Kiitos. No niin, Manu, aloitetaan siellä semmoisilla perustiedoilla, että missä ja milloin olet syntynyt ja miten, onko sulla vanhemmilla ollut musiikkitaustaa ja miten se on niinku vaikuttanut sinuun? Syntynyt 26.3.31 Kotkan kunnallissairaalassa. Ahaa. Asuin mun saaressa, joka on Kotkan lähellä, semmoinen pieni saari, josta sitten isä ajoi linjamoottoria kaupunkiin. Aha. Ja musiikki oli sillä tavalla, että hänen veljensä soitti muun muassa klarinettia. Ja äitin puolelta sitten taas siskokset oli, vanha piika siskokset olivat työväenyhdistyksen kuorotoiminnassa ja sellaisessa näyttämötoiminnassa. Joo. Että sieltä tuli tämmöisiä virikkeitä. Ja siellä, missä mä oleskelin suurimman osan ajasta siellä sisarusten luona, siellä oli aina radio auki jo 30-luvulla, heti kun niitä sai. Mutta se musiikki oli sellaista kuin se oli. Siinä ei erottunut mitenkään tämä, ei sitä radiossakaan ollutkaan mitään tanssimusiikkia. Ja musiikkikytkennestä mä jouduin luonnollisesti siellä naulakoitten alla sitten istumaan, kun kuoro harjoitteli, koska mun piti aina kulkea jonkun mukana. Ja sitten luonnollisesti työväen yhdistyksen toimintaan kuuluu vappujutut ja kesäjuhlat ja soittokunnat soitti siellä ja seitsikot soitti tansseja. Ja sitten häät tietysti, jossa tavallisesti haitaristi soitti, tai sitten parin kolmen miehen semmoinen haitari jazz bändi. Tällä tavalla se, niin ja sitä paitsi siellä sisarusten luona alakerrassa asui työväen yhdistyksen bassonsoittaja. Suosaari, joka se tuli 4 töistä, niin se söi ja sitten se ilmeisesti otti nokkaudet ja sitten se otti joka päivä sen bassonsa esiin. Ja harjoitteli niitä soittokunnan juttuja. Ja se töykeli oli ylöspäin. Niin se yläkerrassa tuntui jaloissa se sen se basson jumputus. Basson jumputus ja ansatsi harjoittelut. Tällä tavalla siinä oltiin niin kuin musiikin ympäröivänä koko ajan. Että koko ajan kuului ja soi. Joo. Ja sitten sieltä muutettiin kaupunkiin juuri ennen sotia. Ja no sodat meni niin kuin meni, mutta sodan aikana kyllä soi sitten. Olisiko siellä nyt ollut sitten jo tämä Tuolla on iltatähti ja Tähtien meripoika ja jotain tämmöisiä, Kaunis on luoksesi kaipuu ja tämmöistä sodanajan viihdettä tuli. Tuli ja sitten oli viihdeiltoja. Iltamia, oliko? Joo, ne oli pelkästään ohjelmallisia, tanssikielto oli totaalinen. Ja häitä oli sitten harvemmassa, ne sodat meni sitten niin kuin meni. Mutta viimeisenä, heti välirauhan tulon jälkeen, alkoi hirveä tanssi ja häävimma. Ja Muori oli semmoinen pitojen laittaja. Aha. Kansanhuoltolautakunta antoi morsiusparille ylimääräisiä jauhokuponkeja ja voita ja munakuponkeja ja maitoa. Niistä leivottiin sitten hääpullat ja ruisjauhokakut ja siirapilla sitten ne makeutettiin. Ja sakariinilla. Ja sitten kahvin korviketta ja sellaista. Ja mä kulin siellä mukana luonnollisesti, koska Muori ei voinut jättää yksin, koska faija oli kadonnut talvisodassa. Ahaa. Niin siellä sitten se veti sen näyttämön hääsoitto puoleensa aina. Siinä tuli sitten tilanteita, jolloin nämä hääsoittajat lähti paussille. Ja ne vietiin sinne keittiöön syömään ja juomaan, niin silloin semmoista harrastajat pääsi kokeilemaan. Ja siinä mukana? Ja siinä pääsi räpeltelemään mukana ja se tuntui niin kuin rummut oli suoraan sylissä heti. Niin, että no, sulla oli heti ensimmäisenä, että rummut täytyy olla. Joo, ja mä niin kuin pysyin käsissä. Se oli sillä tavalla näkö- ja kuulo havainnoilla opittu se, mitä siellä tehdään. Niin joo, että sä olit kuunnellut ja katsellut, miten orkesteri soittaa. Ja
swingin aalto tuli sitten jo heti sodan jälkeen. Amerikan lähetystö syötti äänilevyjä pitkin maata Jive Club liikkeen kautta. Joo. Ja Kotkas, mun jäsenkorttinumeroni on muistaakseni 2. Ja Jive Club kuunteli Motala-radiota, mutta myöskin Hilversumia sekä BBC:tä. Hilversum oli Euroopan miehitysjoukoille suunnattu englanninkielinen radio, joka oli pelkkää jatsia. Niin sieltä sitä oltiin korva kiinni radiossa ja imettiin sitä laitteita. Sitä swingia, ja sitten alkoi tämä Cyclob-toiminta ja niiden nykyisiä diskoiltoja vastaavat. Ensin soitettiin levyjä, mutta sitten kun me opimme soittamaan paremmin ja paremmin, niin me olimme sitten se orkesteri siellä. Siinä välissä mä olin ammattikoulussa ja mulla pidettiin semmoista suojaverkkoa niin kuin yllä koko ajan. Ammattikoulussa mä pääsin automaattisorvarin paikalle. Sieltä työväenyhdistyksen kuorosta meni salaisia lankoja sinne ammattikoulun opettajan koppiin, joka oli ollut bassoissa. Se näin ne junaili sitten, ei musta mitään sorvaria koskaan olisi tullut. Ei mulla ollenkaan semmoinen tyyppi. Mutta me teimme sormuksia. Messinki Jöötistä eri kokoisia sormuksia tilauksesta kavereille kaupungilla. Ja niissä oli semmoinen vaakunakanta, ja ne niklattiin näin torstaina niklauspajalla. Perjantaina ne haettiin, ja yksi, joka oli kellosepän opissa, se kaiversi sitten siihen vaakunakantaan sen ostajan kirjan. Ja yhtenä lauantaina käytiin koulua silloin. Ja Niin mulla oli, ne oli sormissa kaikki ne sormukset ja sitten illan myyntiä varten. Niin rehtori, olikohan se nyt Arvo Mankki, mulla oli piirustuslauta edessä, ja siihen oli tehty yksi silinterisen moottorin piirustukset, jotka mun piti valmistaa, valaa se silinteri ja tehdä kampiakselit ja kaikki. Se oli kuuluisa ammattikoulun kone. Mä olin siinä sitten, mä en tiedä mikä sitä Mankkia ärsytti, mutta se tuli yhtäkkiä ja veti karttakepillä käsillä. Niin että semmoiset koivuisen karttakepin säleet lensi oikein, tiiäksä. Mut onneksi osui, tiiäksä, sormusten kohdalla. Sen takia se hajosikin. Mut siinä tapahtui semmoinen käänne, jolloin mä keräsin kamat niinku reppuun täydellisen hiljaisuuden vallitessa. Ja läksin menee ja sanoin ovelta vaan, että terve Mankki. Ja sen jälkeen ammattikoulut jäi siihen. Joo. Ja mä pääsin sitten, se on semmoista nokkeluutta, jota mä sitten koko elämäni käyttänyt. Konepajalla 14 penniä tunti semmoisessa metallioppilaaksi. Joo. Ja me olimme hinaajan kattiloissa, ja lauantaisin jätkät haki kahvitunnilla lauantaipullon. Niin meille ne toi Karjalan viiniä semmoisen pienen, meidän rahat yletti siihen, kun tili maksettiin. Niin sitä 14 penniä tunti, siitä jää sitten viinipullon hinta 2 miehen. Me oltiin tietysti helvetin kännissä siellä 2 asti, mutta kotiin tullessa jo täysin selvänä. Tanssittiin 7-8 tanssit viikossa. Siihen kuului sitten ne parit häätkin väliin. Ja yhtenä iltana me olin sitten sillä teatteritalon kulmalla, niin Melody Boys -orkesteri, joka oli aivan semmoinen Glenn Miller-idoli meille Jive Clubilaisille, niin, koska ne soitti sitä ohjelmistoa. Ne oli menossa sinne sisällä, ja mä rupesin kantamaan niitä kamoja, ja sillä tavalla pääsin sieltä takaovesta sitten. Mä otin tavastamaan. Niin. Se oli Bandy Boy siihen aikaan. Ja ja ne keräs kimpassa sitten kolikoita parisataa markkaa. Siitä tuli tiedäksä, ja se oli meidän 1,5 kuun vuokra. Mä rupesin siinä heti miettimään heti, että tämähän onkin homma. Että tästä saa rahaa. Rahaa tulee näin helvetisti, että mä oon 14 penniä tunti lopettanut just viikko sitten, ja tästä tulee näin. Ja samalla mä sain sitten Joppe Vuorilta, jonka haastattelu on jossain täällä. Niin kuin perusopetuksen. Rumpuihin. Joo. Mä koko
kokosin niitä ja laitoin sitä nuottitelineet, niin se viritteli, että jos saat kokeilla tuossa. Ja sit se meni joskus kahville ja tupakalle, että hyppäät pulttiin. Ja sillä tavalla mä sen perusasiat opin. Joo. Ja ne ohjelmistot hän oppi helposti ulkoa, koska ne oli niitä miljoja. Ja joita oli jo kuunnellut radiosta. Joo, ja levyiltä. Joo. Ja mä jouduin siinä aikuisten maailmaan nyt sitten. Minkä ikäinen se oli? Noin 15. Joo. 15-16, vähän liian aikaisin. Mm-hmm. Ja siihen kuului Ruovisti Viina ja humalaiset huorot satamakaupungissa, kun oltiin siihen orkesterielämään. Mm. Mutta sitten käytiin Myllykoskella, Haminassa, milloin missäkin kuorma-autoilla ja junilla. Ja niin, että sä olit tänne edelleen tämän Melodin Voicein mukaan? Joo. Ja. Kunnes yhtenä päivänä sitten tämä Joppe Vuori sanoi, että perkele, nyt riittää. Siinä on kaman, soittakaa. Ja sillä tavalla mä jouduin sitten vakituiseksi siihen bändiin. Ja mun palkkani nousi sitten niin kuin joka miehen tasolle. Joo. Se oli 400 markkaa ilta. Mm. Ja se oli tasan meidän kuukauden vuokra. Joo. Ja niitä keikkoja oli sitten 7-8. Vaikka ne jätkät oli putkimiehiä ja terveystarkastajia, leipureita, ne oli päivällä töissä. Ja silti joka ilta? Silti joka ilta, niin mutta keikat oli yleensä 11:30. Ja 3-4 tuntia vaan sai tanssia ja soittaa. Joo. Ja sillä tavalla se ajattelisi, kun viikossa 2800 oli rahaa. Vallan räätälillä teetettiin puvut, tieksä, ja mittatilauksena mustan pörssin kankaista. Laivoista ostettiin solmiot ja paidat ja kengät. Mm. Kengät oli amerikkalaisia läskipohjia, niitä 3 sentin läskipohjia. Mm. Ja tämä swing-jattikausi alkoi. Ja. Sitten siihen kuului siihen aikaan jatspiikit myöskin. Mm. Ne oli niinku oma kategoriansa oikeanpuoleisessa nurkassa tanssisalissa. Ja swing-jatit oli sitten toisella puolella. Ja ne ei sekaantunut koskaan, ne ei kuulunut niinku samaan maailmaan. Mm. Jatspiikit oli alkaneet 30-luvulla, kun swing tuli ja Harmonin Sisters, nämä tytöt Kotkassa. Ja näytettiin paljon musiikkielokuvia kinohallissa. Mm. Niin sillä tavalla ne jatspiikit meni. Niiden pukeutuminen oli seurausta sakilaisten pukeutumistyylistä. Mm. Kun sakilaisilla oli 59 senttiä lahkeen ympärysmitta. Se vaati ihan erikoisen kävelytyylin ennen kuin ne pääsi oikeuksiinsa. Niin jatspiikkien joukkoon pääsi, jos lahja yletty kengän kärjen ympäri. Aha. Jos se oli nyt pienempi, niin se ylättiin heti. Se oli hyvin tarkat nämä säännöt. Mm. Oli moitteettomasti pukeutuneet hyvät puvut, mutta tämä lahkeen mitta oli se. Joo. Sen sijaan sitten swing-piateilla oli tämä matala 4-senttinen hattu, hyvin värikkäät puvut ja pikkasen puolinilkassa housut. Ja ne läskitin, ne tansseissakin, eihän ne kulkenut mihinkään sieltä. No ei varmasti. Ja solmio oli sitten hyvin pieni solmio, sellainen pitkä, se loikku tuolla monissa pitkällä. Mm. Ja tämä oli myöskin minun sitten musiikkiasuni, kun bändillä muuten oli tummat puvut. Niin sinulla oli tämä. Joo, niin se erotti. Rummut oli sitten korkealla siellä puhaltimien kanssa samalla korokkeella ylhäällä. Ja muori lakkas käsittämästä mitään tästä. Mm. Se vaan sanoi, että ei tämä ole oikein, että tässä on joku juttu, että ei tällaista, ei kukaan noin paljon rahaa voi saada. Oli se saanut kuin 1600 kuukaudessa itse, sahalla. Mm. Ei jumalautta, me ajettiin taksilla näiksi. Ja sitten siihen bändiin ilmaantui kerran. Ketäs teitä oli muuta siinä tässä Melodin Voicessa? Fanirivissä oli Assu Nykänen, Arne Pakkala ja kitarassa Olli Kurvi ja Linnavaara pianossa Salmisen pojista toinen, se joka ei soittanut basuunaa oli bassossa ja toinen Salminen soitti basuunaa sillä
trumpettirivissä. Joo. Jussi Savinen trumpetti ja sitten Pappa Turki ja toinen trumpetti. Joo. Ja sitten minä olin rummuissa. Mm. Mä sanon sen altistin nimen kohta, kun mä muistan. Joo. Ja ravintoloissa opittiin käymään syömässä. Ja sitten siihen kuului tietysti myöskin ryyppäämistä. No mä en viinoista tiennyt mitään. Mm. Jätkät tilas katajanmarjaa ja bissöä, mikä on saatanan paha. Niin mä voin sanoa, että samanlaiset. Ja kun ne 6-7 otti niitä, niin mäkin otin 6-7 ja päivä oli täys saatana, kun tultiin kapakasta ulos. Ja mä sammuin ensimmäisen kerran elämässäni sitten kinohalliin. Ja seuraavan kerran 1958 tai 9 otin siniä tai katajanmarjaa. Niin hirveä maku jäi suuhun. Sitten siihen kulttuuriin kuului sitruunasuuna. Mm-hmm. Jatkat, kun tuli keikalle, ne osti aina 2 pulloa syttistä ja sitten ne lantaraksi ne avattiin, kun se oli keltaista ja ne pantiin pöytäviinaa puolet. Mm-hmm. Ne oli siellä nuottitellinen vieressä, niin järjestymiehet tiesi noin sitruunasuunapullot, mutta kun ne joi limsaa vaan siellä lavalla soiton välillä, niin ei kukaan aavistanut, että siellä niin, oli jotain muutakin. Ei ne mennyt sotkeentumaan siihen. Mm-hmm. Ja sitten kerran tämä pianisti Linnovaara oli soittanut Haminasta sijaisekseen jonkun Pentti Aholan. Mm. Ja se tuli Haminasta sitten semmoisella ammattikoulun kone, oli soutuveneeseen laitettu. Mm. Ja sillä se körätteli sitten Varissaaren tanssilavalle. Ja se oli semmoinen pieni 3/4 pianohanurilla annolla, jolla uusi tanssilava oli, soittolava oli keskellä ja 1000 ihmistä mahtui siihen. Siihen soittamaan ja se herätti huomiota, kun se ei katsellut nuottaja, vaan se soitti niin kuin mitä sattui. Mm. Mikrofonina oli vaan semmoinen pieni kananmunan kokoinen, ihan pieni, joka vähän siirrettiin aina hanuristin lähellä ja milloin mihinkin. Mutta se katteli yleisöä ja soitti ja improvisoi. Mm. Se oli sille bändille jotain uutta. Jätkät vilkuilit toisiinsa, että mitähän nyt tulee sieltä, että mitäs tässä mennään. Ja ne, kun ne oli soittokuntakasvattaja, niin ne joutui kiireesti laskemaan ne tahdit koko ajan. Ne ei pystynyt kuuntelemaan niitä sointopulkuja. Mm. Mutta siinä Jats kohtasi niin kuin elävältä sen melodivoissin. Ja sillä tavalla, että se oli olemassa. Olihan me nyt soitettu tietysti Lyseolla ja siellä oli Erkki Halme jo tapaili tällaista soinnutuksia, rikoisia sointuja ja improvisointuja. Mutta tässä se oli niin kuin selvää kuin vesi, kun Ahola soitti. Mm. Ja se jäikin siihen bändiin sitten. Vakituisesti. Joo. Ja sillä oli levyjä kotona. Mm. Jack the Bellboy, Lionel Hampton, Danny Goodman, kaikki mahdolliset tämmöiset Artie Shaw-levyt. Ja niiden levyjen selitys on siinä, että Harri Aaltonen oli soitto-oppilainen soittokunnassa. Mm-hmm. Ja se oli syntynyt Vaasassa. Sodan aikana Vaasasta Uumeon oli jäätie ja vesitie. Ja Ruotsista tuli näitä levyjä Harrille Vaasaan. Ja se kun tuli Haminaan, se toi mukanaan. Mm-hmm. Ja Ahola osti ne. Aha. Ja siellä syntyi Pertti Metsärinteen tarina, alkaa myöskin sitten samasta soittokunnasta. Metsärinne osti Olli Hämeen ison orkesterin koko ohjelmista. Ja ne rupesi treenaamaan sitä Big Bandin hommaa sitten siellä. Ja meillä siinä Melody Boysin kohdalla sitten niin alkoi tulla se isojen bändien katoaminen ja se päättyi sitten kvintettiin. Mm. Mutta keikat säilyi samoina. Mutta sitten siinä oli se erikoisuus, että se bändi soitti jo jatsia sitten 48-47 seutuvilla, koska se kirjoitti näiltä levyiltä näitä. Nuottia. Niin. Ja itse soitti, kunnes jätkät oppi sitten improvisoimaan. Se koulutti taitavasti niitä. Joo. 49 tammikuussa tehtiin ensimmäinen Vaha-levy, joka on tällä historiallisella levyllä. Aha. Mutta siinä jos kuuntelee sitä komppia, niin se on semmoinen vuoden puolentoista, niin kuin sen Aholan pikkubändin
opetuksen tulos. Aha. Ja se on sellainen, mä huomasin, kun Sibiksen pojista tai fonisti, tämä, joka on meidän hallituksessakin ollut. Perkiömäki, kun pysähtyi kuuntelemaan, tiedätkö sitä, se komppi vangitsi sen. Joo. Vaikka se on count basic plagiaatio jo muuten, niin se komppi toimii siinä. Joo. Ja sillä tavalla se lähti siitä 6-9 sitten irtoamaan se 50 paikkeella tuli Sheerin musiikki. Mm. Olihan bebop tullut jo, jota Harri Aaltonen järkytykseksi kaikille sitten Haminassa ja tanssipaikoilla esitti. Jaa. Ja silloin rumpalit sai soittaa semmoisia puolen tunnin sooloja, jolloin yleisö kerääntyisi näyttämään eteen huutamaan vaan siitä metelin ilosta. Se oli joku sellainen maaginen pulkkaustia ihmisille nämä rumpusolot. Ja Harri Aaltonen oli just kuuluisa, se toi soittokunnan 16 lautasta ympärille, ja siellä se melskas sitten siellä sen jopa tunninkin. Tämä Sheerin musiikki tuli, sitä ruvettiin tapailemaan, mutta sitten Onni Gideonin bändi kävi keikoilla ja ne tuli meidän harjoituksiin sunnuntaipäivänä. Ja ne pani niin kuin ne soundit paikoilleen. Ne pianistin blockort soiton ja kitaristin sitten siellä oktaavin päässä ja bassokulut ja vispillä kompin. Tämä lähti niin hyvin, että näillä eväillä sitten orkesterikilpailussa kai 50-51 voitettiin kultamitalit. Mm-hmm. Jaakko Salo taisi jäädä toiseksi. Se oli ensimmäinen semmoinen Kauko Viitamäen jälkeen semmoinen maaseutubändi, joka niin kuin näytti kyntensä. Jaa. Ja kun me olimme maaseudun poikia, niin osattiin aina yhdistää sitten monta asiaa. Se kilpailujen jälkeen meitä kutsuttiin konsertteihin kauppakorkealle ja sillä tavalla, niin me soitimme Westerlundin His Master's Voice-johtajalle ja sanoimme, että kun me tulemme 10:00 Helsinkiin, niin me voitaisiin 11:00 soittaa teillä koelevytystä, levytystä varten. Rani Rasmus ei ole mukana jo sitten. Niin teidän raati voisi kuunnella, niin me saataisiin 2:00 sitten tietää se. Tällä lailla yhdistettiin, kun me ollaan illalla konsertissa, ja niinhän siinä kävi, että 2:00 ne ilmoitti, että teidät on hyväksytty, ja tulkaa soittamaan sisään se. Ja Westerlundin studiosta avattiin ovet sinne portti rappukäytävään, että sieltä tuli kaikuja vähän mukaan. Ja yhdellä otolla sitten pantiin vahalevylle sisään. Jaa. Siitä läksi meidän levytuotanto sitten käyntiin. Mm. Ja se oli suuren sensaatiomaista siihen aikaan päästä levylle. Kyllä, kyllä. Radioonkin jouduttiin koesoitot soittamaan. Ensin Kotkasta linjoja pitkin. Oli mieskuorokonsertti, jonka ne äänitti, mutta sen jälkeen sitten sai tätä tänttäränttää soittaa. Mutta ensin soitettiin linjoja pitkin koesoitto. Sitten Maasalo antoi sen mörisi merkin sieltä, että hyvä on. Seuraavan kerran, vaikka tultiin Helsinkiin tänne studioihin, niin se raati kokoontui kerran vielä kuuntelemaan ja antoi hyväksytään se sitten. Saatiin sillä lailla päästiin radioon. Joo. Ja tämähän tiesi tuolta keikkoja. Muuallekin kuin ihan siihen Kotkan ympäristöön. 10 vuotta eteenpäin oli tällä, joo. Oliko tämä sama kokoonpano sitten, että siinä oli Pentti Ahola ja joo. Sinä ja sitten oliko sinä? Hannu Jokinen ja Fethullon Ässäksi tässä sanottiin. Se nimi on jossain, mutta erittäin vaikea nimi, kun se on tataari. Joo. Siihen tuli muutoksia. Sitten Pentti Ahola lähti Lahteen 5-3 kai. Mm. Mä perustin oman bändin sitten ja meillä oli keikkamarkkinat selvänä. Mm. Mä tehtiin semmoisia jekkuja sitten, että kirjoitettiin postikortteja valmiiksi. Ja kun mentiin keikkamatkalle, niin heiteltiin niitä postilaatikoihin. Ja aina seuraavan lauantain toivotussa levyssä meidän levy soi. Ja me tultiin, se soi Viittavalle 6 juuri kun feenattiin ja laitettiin tuperauksia sillä kotona ja kuunneltiin toivottuja. Me tultiin 8:00 sitten keikalle. Ihmiset oli radioissa taas kuulleet. Meillä oli semmoinen ylilyönti,
ja yleisö oli joka paikassa paljon. Jaa. Niin sillä tavalla me pidettiin ne markkinat. Kotkassa alkoi muuten muusikkoyhteisö samaan aikaan tiivistyä ja ne muusikkojen ammattiosasto vallattiin niin kuin kevyen musiikin ihmisillä. Mm. Sinne jäi panttivangiksi pari sihteeriä ja jotain varajäseniä. Et se lähti sillä tavalla liikkeelle. Ja se varsinaista siinäkään joukossa sitä niin kuin opetusta ei tapahtunut, mutta kun tämä tiivistyminen alkoi, niin rupesi tämmöisiä jami-iltoja olemaan. Ja muusikot alkoi yhä enemmän toisiinsa niin kuin luottamaan ja välittämään sitten näitä tietoja ja osaamisia ja mitä oli kuullut siellä ja mitä oli nähnyt tuolla. Mä kirjoitin eteenpäin lehteen jatkuvasti jatspalstaa ja kävin myöskin sitten eteenpäin lehden lentävänä jazz-reporterina Tukholmassa. Mm-hmm. Mä olin taas siinä yhdistin symbaalien ostomatkan ja tämmöisen. Ja Naalenilla tietysti, siellä oli se vanha Kaari Domnerus, Putte Wikman, Ruffe Eriksson, kaikki tää, Jack Noreen ja nämä. Ja se on helluntaalaisten paikka muuten. Aha. Ja ne veti nuoret sinne tuomalla jazzmuusikot soittamaan. Se oli hyvä ruotsalainen kikka. Mm. Sitten seuraavana iltana oli Lena Horneen konsertti konserttitalossa. Ja mä lähetin komeen suomalaisen lehtipassin, niin kolmanteen riviin vietiin istumaan. Ja englantilainen Jack Parnellin orkesteri oli lämmittelybändinä. Mm. 16 miestä, 2 rumpusatsia. Ja siinä oli outoa myöskin se, että Jack Parnellilla oli helvetinmoinen meikkaus päällä. Se näkyi kolmanteen riviin asti, mutta se kuului niin kuin siihen semmoiseen englantilaiseen artistisuuteen. Mm. Että bändi oli hyvin pukeutunut ja näytti hyvältä. Ja ne soitti sitä englantilaisjatsia sitten. Ja väliajan jälkeen tulee sitten Lena Horneen pitkässä valkoisessa sifongissa sinne mikrofonien taa ja rinnalle tulee vaan Lenny Haitton basson kanssa. Mm. Eikä mitään, mutta yksinäinen basso soi Lena Horneen laulun koko konsertin ajan siellä taustalla. Ei mitään muuta. Aika jännä. Se oli mahtava paikka. Ja, no mä kävin sitten Lena Horneen lämpiössä osaamatta englantia sanaakaan eikä muutakaan. Mutta jokin veti käymään, joten se antoi neilikan ja sitten semmoisen kortin ja se sanoi ne pakolliset kuvit, että welcome to California, now you come, ja tällä tavalla. Ja näistä mä kirjoitin sitten palattuani niin kuin tämän Tukholman raportin. Ja itse asiassa mä ensimmäisen kerran olin kuullut Ossi Aallon orkesteria toki Helsingissä, joka oli täysin kansainvälistä tasoa jo silloin. Mutta nyt mä kuulin Ture Ehrlingiä luonnossa, jossa Sven Bolhem soitti rumpuja 2 bassarilla ja sen erikoisuus oli 24-tuumaiset lautaset, niitä oli 4. Ei tämmöisiä oltu nähty missään. Mm. Elokuvissa korkeintaan. Ja. Ja sitten sillä oli lamput niissä rummuissa sen vuoksi, että se lämpö piti vireessä. Ja Breachinger Trailis, joka vielä mä kuulin sen laulavan 80-luvulla, se oli solistina. Ja tämä Ture Ehrlingin bändi, joka soitti, niin se oli aivan eri bändi kuin levyillä. Ne polki tuommoista täysin kansainvälistä kovaa jatsia, tiiäksä. Ja tämä Bolhem löi tupla bassarilla. Mä en ollut koskaan nähnyt sillä tavalla soitettava. Se oli aivan semmoinen huumaava kokemus, että kuinka rummilla voidaan noin tehdä. Mm. Ja se voima, mikä siinä oli. Se oli semmoinen käänteentekevä matka myöskin. No minä vuonna tämä oli sitten? 52 on täytynyt olla. Joo. Ja mä toin sitten symbaalit sieltä, mutta ne taitoista apteekista otettiin suolahappoa ja sotkettiin sitten likaisen näköiseksi, että ne näytti vanhoilta. Että niin kuin salakuljetettiin. Niin, koska tiedettiin, että kun silloin tultiin Turun tullin kautta, että siellä ne voi olla tarkkoja. Mutta sitten haihatin polvin. Niin oli se katto vaan ylimalkaan, ne oli vanhan käytetty näkisöön ne symbaalit, mutta sitten se huomasi sen kiiltävän polkimen siellä ja otti, että ei jätkä, tämä on ihan
tuli kerätty ja on ihan tehdaskunnassa. Mutta sitten tapahtui se, mikä muusikot tämmöisessä tilanteessa aina näyttää huomaavan. Mä sanoin, että ei ollenkaan ongelma ole siinä, että kato, se on niin kallis, että mä käytän aina sukkaa kengän päällä, niin sen takia siinä ei ole jälkeä. Koska se myyntiarvo täytyy kato säilyä. Ja se pani takaisin laukkuun ja sen naamasta näki, että tässä pannaan nyt silmään, mutta hän ei huomaa miten tässä. Tällaisia siitä tuli ja no Kotkassa sitten tämä Turoma, joka tässä mainitaan, Jussi Turoma, ehdotti isälleen, että se Rantakapakan Fennian musiikki uusittaisiin. Siellä oli semmoinen vanhanaikainen ravintolatrio, joka soitti romansseja ja kuulaa ja merikantoa ja sitten valsseja ja vähän tangoja. Siinä oli viulistina semmonen, mikähän sen nimi oli. Se oli kuitenkin Seppä Enso Kutsetin verstaalla. Sillä sanottiin, että sillä oli Sepän hommissa niinku käpertynyt sormet ja sillä, että kun se tuli soittamaan, se pani viulun noin siihen ja sitten alkoi rupes soittaa. Sillä oli tämmöinen maine sitten muusikkojen keskuudessa ja sitten olisikohan se ollut 53 kesälomalta ne ei enää tulleetkaan sitten töihin, vaan jazz-trio sijoitettiin sitten Fenniaan. Niin ja silloin oli trio sitten alussa. Joo. Ja sitten tota, no, se veti merimiehet sinne ja kun merimiehet tuli, niin naiset tuli ja rahat. Se rupesi elämään. Siitä muodostui sitten ihan oma historia siitä Fennian kaudesta. Ja tuota, 300 000 saatiin palkkaa juhannuskeikasta Immolan kentältä siellä Imatran takana. Jaa. Sillä tavalla palkkiot kasvoivat. Mutta levytykset varsinaisesti, eikä, no radioinnit säilyi, mutta levytykset ei lisääntyneet kyllä siinä aikana. Niin, että niitä ei tullut, mutta keikkoja oli. Joo, sitten. Keikkoja oli. Mutta sitten tultiin tuota tämän muutoksen niin kuin ensimmäisiin oireisiin, jolloin tämä Fennia alkoi mennä niin kuin tuhoaan kohti, kun tässä ollaan silloin 56 paikkeilla. Ja tota, Vieno Kekkosta ja näitä 56 niin kuin Kärjän laulusolisteja tehtiin silloin. Ne oli levyttäneet näin keväällä ja siihen aikaan solistit myivät keikoilla levynsä esiintymällä lavoilla. Ja mut kutsuttiin sitten tähän säästysbändiin, jossa oli se Taitovainio, oli Santtu Lintunen ja mikähän se basisti nyt sitten mahtoi olla. Ja Topi Koe soitatti meidät sitten näiden solistien kanssa tuolla Savoin lavalla vielä. Ja se oli sitten menoa. Solistia vaihdettiin milloin Joensuussa, milloin se oli lentokoneella Kuopioon. Ja tietysti ympäri maata. Joo. Ja sillä tavalla alkoi nämä keikat. Niin, että sit sä et enää niinku Kotkassa ollutkaan. Ei, ihan satunnaisesti vaan. Niin. Sitten Matti Viljasen keikat ja kaiken maailman tämmöiset Mäyränkolo vuodostui semmoiseksi viestintäpaikaksi, samoin kuin Fatserin vieressä se Kolumbia, jossa päivittäin yhden maissa tavattiin. Niin näitä keikkoja sitten oli kaiken maailman kiertueita. Pitkiä, 3 kuukautta kestäviä Lapin kiertueita. Ja sitten Miettisen Kanarialintukvartetti perustettiin Kotkassa, jossa oli Lehtovirta, Miettinen, minä ja Vakkilan Rieti. Ja se oli siitä tunnettu, että sillä oli keltaiset takit ja ruskeat housut. Siitä Kanarialintu. Joo. Meillä oli ollut tota ravintolamusiikin avaus ravintola Ruotsinsalmessa 53, jolloin ensimmäisen kerran suoraan niin kuin tämmöinen jazz-bändi aloitti ravintolassa, kun se avattiin. Niin sillä tavalla, mutta se seuraava bändi oli sitten tämä Miettisen bändi ja eri solisteja käytettiin. Kunnes 58 keksittiin, että miksei tehdä sopimus Virran kanssa
kovempaa niinku jätkää ei tästä maasta keulaan saa. Ja silloin keikat on selvät, jos se onnistuu. Mm. Ja se onnistui. Keikkakohtaiset sopimukset se teki vaan aina sitä, että se lauantai, sunnuntai, keskiviikko näin. Mm. Mutta sillä tavalla se 58 lähti rullaamaan. Ola oli edelleen niin kuin nousussa. Se alkoi olla uransa huipulla. Eniten myyty, suosituin, kaiken maailman nämä. Se oli elokuvissa, se oli radiossa. 58 ja sitten joulukuussa jo Irene muutti Ruotsiin lasten kanssa. Se hajosi. Sen hajoaminen oli itse asiassa myöskin jo alka. Ja mä asuin jonkun verran siellä Meritullin kadulla sitten, jos oli keikko ja sillä lailla sunnuntaina tultiin taas tiistaina oli keikko, niin mä en sitten Kotkaan mennyt sen takia. Ja sen mä olin jollakin tavalla semmoisena luottovankina siinä mukana ja järjestelin. Ne oli useimmiten koottuja bändejä koko ajan. Niin mä soittelin sitten jätkät koko ajan. Ja se ajoi kun mielipuoli niillä Fordeilla. Ehkä me teimme tästä Olavin virrasta ihan toisen käsitin. Joo. Kyllä. Ja siinä on varmaan riittävästi kerrottavaa, että tästä. Se liittyy tähän muusikouraan sitten näin. Joo. Ja 59 oli sitten se Ilomantsin kolari ja siitä alkoi paha alamäki, jota mä seurasin vielä sitten johonkin 60 tai 61 semmoiseen tilanteeseen, jossa makasiinin kadulla sillä oli kylpyammu täys viinaa ja kiljua. Niin mulle tuli siinä semmoinen, että ei saatana, tätä ei valkoinen mies enää kestä. Siinä mä läksin veksittäin. Niin, lopetin unan ryppäämisen kanssa siihen. Siellä oli kaiken maailman semmoista keikkaa, jotka tuli tuolta Mäyränkolon ja niin niiden piirien kautta. Mutta Olan kanssa meidän tiet erosi sitten siinä noin 3 vuoden kiertelyn jälkeen. Joo, että 60-luvun alkupuolella, 61. Joo, rock teki tuloaan jo hyvin voimalla. Kotkalaismuusikot hajosivat Helsinkiin kaikenlaisiin eri bändeihin, se oli pakko. Ja se Fennia-dynastia, joka sellaisenaan on ihan oma historiansa sekin. Vainio Junnut, Liikasen Eki kasvoivat siitä sen kautta ulos. Ja niin sekin hiipui sitten hiljaksi, kunnes Fennia myytiin. Ja se oli niin kuin päätty koko epokki, joka oli sitten 20-luvulla alkaa. Niin siihen. Ja mä jäin Kotkaan 61-62 ja kun mä sain ryppäämisen poikki, niin siitä purkautui semmoinen valtava energiamäärä. Ja se onneksi suuntautui tämmöiseen opiskeluun. Ahaa. Ja mä läksin sitten 63 kansankorkeakouluun, kun ei ollut kuin kansakoulun Pohjalaan. Niin. Ja olin niin sanotun pitkän kurssin ja siinä niin kuin kypsy sitten se, että mä 64 tulin Kotkaan, niin mä suoritin yhtenä talvena keskikouluun sitten poikaluseossa. Ahaa. Jossa mä olin käynyt kysymässä siellä 4. luokalta kansakoulusta pääsi lyseoon, jos opettaja suositti. Ja mulla piti olla niinku etulyöntisen sotaorpouden takia. Mutta se perkeleen kersantti ei suosittanut. Mutta mä olin koulussa semmonen, joka kerkesi joka paikkaan ja oli aina siivouskaapissa ja aina jälkiistuvassa. Mä menin sinne lyseoon kysymään sitten, että mikä tämän homman nimi on, kun mun piti päästä lyseoon. Ne suhtautui aivan sitä, että niin kuin hyvä vitsi. Ja kirjaimellisesti heitti ulos. Se tunsihan ne nyt saatana. Tämä kuitattiin sitten 63 yhden talven aikana tämän keskikouluun. Sen aikaisia opettajia oli vain yksi jäljellä. Ja yhtenä iltana mä menin sitten ainoa luokka koulussa, missä suuri kivikoulu oli valot. Niin vanha Topi istui siellä, jonka kanssa oli ryypätty muuten sodan jälkeen. Se naputteli siellä ja morjastettiin. Se sanoi, että hänelle piti tulla joku tenttiä, että sitten katsotaan asiasta, niin mennään aika kahville.
Niin mä sanoin, että niin, mä tulin tenttimään sen Suomen historian. Se ei sanonut mitään, se veti hyvät tiedot suoraan paperiin ja mentiin kahville. Mm. Ja sillä mä pääsin sitten, ehdin, kun mä tämän paperin sain, niin Tampereelle siirtyi yhteiskunnallinen korkeakoulu Helsingistä. Joo. Niin mä laitan anomuksen ja elokuun viimeinen päivä sain tietää, että hyväksy. Mm. Ja näin sitten, niin siinä oli siinä välissä, siinä 61-2 välissä semmoinen eräänlainen sokinomainen tila, jolloin mä en pystynyt menemään lavalle ylös netteen. Niin, että sä et soittanut ollenkaan? Ei pystynyt millään. Se kynnys oli liian korkea. Joo. Ja mä valokuvasin eteenpäin lehteen ja tein paljon niitä. Mm. Mutta Vainio Junnus piikkasi sen konsertin. Ja kun mä oon sieltä lämpiön, mä en siis valokuvannut edes salistakaan. Mm. Ei voinut mennä sinne ihmisten silmiin näin. Se oli niin rankka paikka se. Ja mä kuvasin niin kun sieltä näyttämön sivuovesta sitä juttua. Ja. Ja kuulin semmoinen peilikamera vielä tiedäksi, semmoinen kuin voi päältä. Juu, justi. Kuulin vaan, kun Junnu Vainio spiikkasi, että nyt tulee Manu Teittinen lavalle. Perkele, oli pakko mennä tiedäksi. Hmm. Vähän vapisi tiedäksi niin kuin paikassa, mutta ihan pokkana vaan. Ja sitten se alkoi uudelleen. Et sit sä pystyit taas soittamaan? Joo, sen jälkeen. Kun pääsit yli siitä? Joo. Ja Tampereelle mennessä, niin keikat alkoi välittömästi. Mm. Siellä Paavo Raninen ja tehtiin Matti Heinevahan kanssa yksi elokuvakin muusikoista ja koko se ruletti. Joo. Aina 70 asti. Sä olit Tampereella sitten niin pitkä? Joo, kunnes Tampereelta vedettiin Ruotsiin. Muuttoliike oli 70 000 ihmistä vuodessa meni Suomesta Ruotsiin. Mm. Suomen paha työttömyys laukesi sillä tavalla. Jaa. Siinä kohtaa. Ja tästä seurasi, siellä oli Ruotsin suomalaisseurojen keskusliitto, mutta se piti uusia, koska se piti saada tähän rulliin mukaan, kun näitä suomalaisia tuli niin paljon. Mm. Ja mulla oli järjestötottumusta jo. Mä olin mennyt ammattiosastoon jo 47. Mm. Niin niillä ominaisuuksilla, kun tunnettiin, niin myöskin, niin mut vedettiin musiikkitoimittajaksi ensin sinne ja sitten kulttuurisihteeriksi. Ja siinä jatkui sitten se soittaminen vielä, mutta 72, joskus 3 Ruotsissa muuttui lainsäädäntö niin, että ravintoloiden aukioloajat piteni 3 asti. Hmm. Ei jaksanut enää sitten sitä ylimääräistä 2 tuntia, vaan se osa päättyi, mutta mä olin kyllä sitten koulutuksessa ja ohjauksessa ja jonkun verran soittelemassa niiden kuuluisissa ruotsisuomalaisissa tansseissa. Mm. Suomalaistansseissa Ruotsissa. Ja sieltä on jäljellä meidän niin kuin ohjauksesta tämä Kikki Paananen, joka nyt viime syksyn, missä MTV:ssä laulukisassa, tuli toiseksi. Aha. Se oli 70-luvun, 80-luvun alussa Kulman kunnit -bändin solisti. Finners, Kulman kunnit, oli paljon bändejä, koska meillä oli orkesteripäiviä siellä. Kaikki nämä tiedot puuttuu. Levyt pitäisi kerätä kaikki ja täytyy sinne Ruotsin suomalaisten arkistoon ottaa yhteys, että ne heräisi tekemään tämä. Mm. Tässä on semmoinen muusikon historia, johon sitten liittyy tämä Virtastori, Omanaista, se Fenni. Se on aika tärkeä sen osuus siinä. Joo. No vielä sen verran voisi mä kysyä tässä välissä, että kun sä sanoit, että sä opiskelit siellä yhteiskunnallisessa korkeakoulussa, niin kuinka pitkään sä luit siellä ja valmistelit sä jonkun tutkinnon? Mä en ottanut, multa jäi saksa ja englanti vaan tenttimättä. Niin. Mutta siihen aikaan, katos, 68 oli alkanut ne opiskelijamellakat ja se liikehdintä. Joo. Niin 70, kun me katsottiin, niin 25 000 akateemista oli työttömänä. Mm. Niin mä ajattelin, että kyllä me pärjätään tuossa työttömyysporukassa ilman näitä tutkintoja. Jaa. Ja se olisi ollut sosionomitutkinto, mitä siinä olisi tullut, mutta se tiedot ja kokemus mulla oli. Jaa. Että mä pärjäsin niillä ihan hyvin. Sitten ne meni läpi
kaikissa paikoissa, vaikka se tutkinto on. Mulle jäi muuten ikään kuin passiksi Tampereen yliopiston opintokirja. Mm-hmm. Hän kerätään pois, mutta jostain syystä se on jäänyt mulle. Ja se toimi sitten tilanteessa, jossa tarvittiin opinnäytteitä. Niin sitten semmoisena. Joo. No kuinka pitkään se tuolla Ruotsissa sitten yleensä oli? 8-6. 8-6, niin pitkään, joo. No, mä seurasin musiikkia siellä ja kävin konserteissa aktiivisesti. Ja... Joo, mutta et soittanut sitten. En sillä tavalla viikosta viikkoon. Mutta et silloin tällöin? Silloin tällöin suomalaisten kanssa. No, siellä oli semmoinen pieni kvartetti, joka pelkästään harrastukseksi soitti jatsia siellä Söderissä. Joo. Ja siellä käytiin sillä joka toinen viikko kerran viikossa ja noin. Mm. Mutta kuitenkin sitten osallistuit näihin opintojuttuihin, että sä opetit nuoressa. Joo, kyllä. Se oli sikäli erikoinen tilanne, että mä joudun itse tekemään ne opetussuunnitelmat ja koulutussuunnitelmat, koska ei ollut mitään malleja olemassa. Joo. Ei ollut myöskään mitään mallia siitä, mitä kulttuurisista oli tuollaisessa järjestössä tehty. Mm. Mä jouduin rakentamaan ne kaikki. Ja, mutta se onnistui kyllä sikäli, että jos verrataan sillä tavalla, että vuotuisilla kulttuuripäivillä oli 72 saakka ollut noin 350 osanottajaa. Mm. 73 kulttuuripäivillä Göteborgissa oli lähes 4000. Aha, huima nousi. Se oli mahdotonta ajoa 150 matkapäivää vuodessa. Joo. Aivan kädestä pitäen opetettiin ja kannustettiin ja innostettiin ihmisiä. Niin se rupesi joka puolella kuhisemaan sitä. Mm. Se maksoi rahaa helvetisti Ruotsin valtiolle. Mutta meillä oli sekä Palmen kanslian että Kekkosen kanslian täällä aina kuuma linja. Mm-hmm. Jos me jouduttiin kuseen Ruotsissa tai rahat teki tiukkaa tai joku virasto kangerteli, niin silloin aina mentiin Palmen kansliaan. Mm-hmm. Niin se pani sitten paikat oikoiset. Ja sitten tietysti jos oltiin kusessa Suomessa tai Suomessa ja Ruotsissa, niin silloin mentiin Tamminiemiin noin. Mm. Ja Urski ärähti sieltä sitten. Ja no se tulikin 73 sitten pitämään kuuluisan Tukholman puheensa. Niin siitä niin kuin ruotsalaiset yhteiskunta lähti niin kuin meidän kanssa tasajalkaan menemään. Jaa. Nämä oli niitä valtakunnallisia tämmöisiä juttuja, mutta sitten oli se kenttätyö. Mm. Jolloin mä jouduin saunomaan siellä lukemattomia kertoja. Mentiin kirjaimellisesti ihmisten kotiin kertomaan, mitä se pitää olla, mitä pitää tehdä. Ja niin kuin ne uskoisivat tulla ulos. Mm. Ja siinä joutui sitten rypemään. Mutta sitä järjestöä rakennettiin. Sitten muodostettiin nuorisojärjestö, sitten tehtiin piirijako. Ja tämä koulutusvaihe oli kaikkein rankin. Mm. Siinä on esimerkkinä sen työn mahdottomuudesta oli Etelä-Norlannin piiri, johon mä tarjosin sitten lapsi- ja nuorisoteatteriohjaajakoulutusta. Mm. Niin ne sanoi, että eihän ei täällä kukaan semmoista ymmärrä eikä osaa. Ei siitä mitään. Niin mä tein, tiedäksä, sellaisen temmin, että mä soitin ne kaikki, mitkä mä nimiltä löysin, niin läpi koko sen piirin. Mä sain 20 ihmistä kokoa, jotka ilmoittautui sille kursseille. Ja sitten mä menin ja vedin ammattiteatterimiehen kanssa sen kurssin ja sillä tavalla saatiin se piiritoimisto antautumaan. Mm. Se ihan itsetuntokysymys, ja se oli. Ja sanoi siellä kursseillakin jo, kun me sanottiin, että menette kouluhallitukseen, paikalliset kouluhallitukset, kunnalliset. Ja sanotte, että nyt aletaan keskustelemaan lasten äidinkielen opetuksesta ja suomenkielisistä päiväkotiosastoista. Ei sellaista voi mennä sanomaan täällä ainakaan. Eli tietysti se oli tämmöinen vastus. Joo, että vähän niin kuin tässä oli eduksi, kun osasi soittaa. Joo. Tuli tilanteita, jolloin kulttuurisihteeri joutui näyttämään, mitä se osaa. Mm.
suomalaistansseissa. Joku Eemeli tuli täältä Mersulla sitten ja pyyhkästiin jeelle ja pantiin riemut pystyyn, kun oli tottunut semmoisiin omanlaisiin nyhjäämistansseihin. Mm. Mutta ne alkoi sitten selviämään ne tanssit myöskin. Et sillä tavalla se soittoriippa niinku kulki mukana siellä. Joo. No, minkä takia se sitten vuonna 1986 tulit takaisin? No, mä tulin valmiiksi kyllä. Se on niin kova byrokratia Ruotsin yhteiskunta, että 80-luvulla rupesi se ilmasto muuttumaan. Mm. Ja kun rahaa oli riittänyt siihen asti, ettei se tarvinnut kyselläkään, kun teki vaan. Niin. ABF, joka on valtakunnallinen suuri opintojärjestö, 1 700 000 ihmistä vuosittain osallistuu siihen. Ja se antoi tämmöisiä 100 000 vuosiprojekteja. Itse sai suunnitella ja tehdä sen ja näin. Mutta nyt rupesi tulemaan semmoinen, ei päässyt missään tiiäksä, niin kuin eteenpäin. Seinä joka puolella. Joo, viisi vuotta kun oli yhtä kunnallisneuvosta niin kuin serveerattu, kun huomattiin, että se on kiinnostunut suomen kielestä. Niin sille tarjottiin kaikki paras materiaali, mitä aina oli, tiivisteinä ja lyhenteinä. Niin se kysyi 85 sitten, että milloin se sitten lapsen alkaa sitä ruotsin kieltä puhumaan, kun jos... Siinä me, ei siinä mitään sanottu, että kiitettiin käynnistä vaan ja lähdettiin, että se on täysin hukkaan mennyt koko työ. Mm. Se ei käsittänyt mitään sitä asiaa. Sinne jäi kyllä suomenkieliset luokat. 1-2-3 päiväkoti, 4 päiväkotiosastoa suomalaista, että se äidinkielen kylmä saatiin siinä kunnossa jaloilleen. Mm. Ja viimeinen action oli keskiasteen suomenkieliset luokat. Mm. Koulutoimen johtaja sanoi, että ei se mahdollista ollakaan. Ei tule kysymykseenkään. Me tehtiin sillä tavalla, että meillä oli 1500 suomalaista oli siinä kunnossa. Värvättiin sieltä 60 muijaa, että jos tarvitaan action, niin sitten tulette, panette jonkun astian ja kauhan tai vasaran kassiin ja miehitetään kaupungintalo. Ja kello 1, kun ne tulee lounalta, niin koko talo alkaa sitten soimaan. Ja ne tarvii pari päivää ennen kuin ne poliisin tai armeijan kanssa on tyhjennetty, kun se oli 14 kerroksinen talo. Mm. Sitten me laskettiin tämä huhu sinne koulutoimeen. Ja nyt ne perkeleet tekee hyökkäyksen tänne. Niin se kutsu vanhemmat koolle viikkoa ennen. Mm. Ja kun se avasi sen kokouksen, niin se sanoi, että nyt kun olemme tulleet sopimaan siitä keskiasteen luokan perustamisesta. Että nämä konnuudet piti kaikki myöskin osata. Mm. Joo. No mitä sä sitten teit, kun sä tulit Suomeen takaisin? Nuorisoasiakeskukseen. Aha. Ja bändiohjaus Maanulassa käyntiin. Joo. Ja sieltä sitten Pukinmäessä bändiohjaus käyntiin. Se oli semmoinen monitoimi. Eli Helsingin kaupungin nuorisoasiakeskukseen. Joo. Musiikkiluokassa toimi rumpuklinikka heti. Ja akustisia kitaroita ja kaikkea tämmöistä. Joo. Ja siinä joutui sitten soittamaan mukana, kun joutui opettamaan. Mm. Niistä mä oon nyt nähnyt Okelin oppilasluettelossa yksi rumpali on ainakin täällä. Jaa. Ja kaksi kitaristia. Aha. Toinen meni musiikkilukioon 1994. Mm. Se oli valmis jo sillä tavalla, että se osasi jo segovialaista musiikkia ja tämmöistä. Jaa. Mutta toinen oli ihan siitä kitararyhmästä lähtöisin. Kävikö se siinä välissä samalla musiikkiopistolla, se kuitenkin pääsi tänne. Aha. Sellainen jälki siihen jää. Ja kyllä se musiikki siinä kulki mukana. Syntyi semmoinen projekti nimeltään Pukinmäen lasten taidetalo. Mm. Se käsitti ensin alkujaan maalikuvataideryhmän ja keramiikkaa ja tekstiiliä. Ja rumpuklinikka kulki aina mukana. Niin, ilman muuta. Joo. Ja se kasvoi siitä. Ja nyt mä olin 2 päivää sitten, mulla on semmoinen emerituspaikka siinä hallituksessa. Niin, että sä oot periaatteessa niin kuin jo jäänyt eläkkeelle. Joo. Niin se talo menee 500 000 budjetilla. Mm. Ja noin 500 lasta ilmoittautuu joka lukukausi. No se on jo paljon. Se on paljon ja
siellä on iso, odotas nyt kahtena iltana viikossa, olikohan se 40 rumpalia. Mm. Sitten 70 sirkusoppilasta. Kadonneen kertomuksen metsästä ja tekee kirjallisuutta. Kuvataiden leikkikoulut, kuvataidekoulut, muskarit. Se on jättiläismäinen, joka täysin niiden vanhempien johdossa. Mm. Siellä ei ole ammatti mitään virkamiehiä laikkaa. Ja nyt rumpuklinikkaa parhaillaan kehitetään taas uuteen suuntaan. Joo. Sillä tavalla mä oon siellä vielä mukana. Vielä mukana. No, lääkärit puuttu tähän 92. Mm. Ja kolme lääkäriä sanoi, että kaikki seis nyt. Mm. Ja soittaminen kanssa poikki. Ei mitään. Aha. Mut ei, kato, mennyt perille. Sitä ei oikein, mulla oli sen verran velkoja ja noin, niin minä ajattelin, että en mä. Siinä oli pientä keikkaa sitten kaikille. Niin, että sä teit ihan soittokeikkoja? Joo. Josta kaikkein komein oli 74. Se jäikin viimeiseksi keikaksi sitten. Kato, roudaukset ja kaikki, niin enää kestänytkään nää. 74. Niin. Nää jänteet ja niin, lihakset ja että se piti uskoa sitten, kun... Ja tietysti se tapahtui Työväen talolla. Mm. Kun mä kokosin rumpusatsia siihen Pykkän Big Bandin niin paikalle, niin mä huomasin, että perkele, mähän kokoan Ossi Aallon. Samaan paikkaan, missä Ossi Aalto aikanaan soitti, kun käytiin siitä näissä näyttänyt reunalta kurkimassa. Mm. Ja sitten muutenkin se keikka oli ikimuistettava. Mä kävin siellä, kun Big Bandi harjoitteli siellä kellarissa ja kerroin, että jos mä saan lainata pari puhaltajaa ja basson ja pianon, niin soitetaan semmonen Ellingtonin Seeds and Blues, joka oli hyvin helppo. Mm. Mä hyräilin niille puhaltajille sen, niin ne oppi heti sekunnissa sen, että tää ei enempää kaipaa. Jaa. Mutta kun tultiin väliajan jälkeen, niin sitten oli minun vuoroni niin kun soittaa semmoinen tervehdys semmoiselle eläkkeelle lähtevälle Työväentalon toimitusjohtajalle. Mm. Sitä varten mä olin. Koko bändi olikin treenannut tämän biisin. Jaa. Ja se oli helvetin hyvä tiiäks kuule, kun kapellimestarilta sai tempo, niin basisti oli selän takana. Aika hyvän vahvistimen kanssa, joten siinä se oli semmoinen tuntu, niin kuin ne olis sen basson päällä koko ajan. Se meni niin helvetin hyvin. Ja sitten kapellimestari antoi trumpetisteille ja fonisteille ja sitten se kääntyi ja viittasi, että nyt rumpa oli 6 minuuttia. Ja sai poikia. Ja mä tein siinä 40-luvulla ja huomattiin, että kun melskas rumpujen kanssa, kun piiskas, niin se yleisö alkoi huutamaan enemmän ja enemmän. Jaa. Sitten voi laskea ja löysätä hiljaa, niin se taas rauhoittuu, mutta se voi piiskata uudelleen henkiin. Mm. Ja sama tapahtui tässä Pykkän tilanteessa nyt. Jaa. Historia sillä tavalla, se rengas umpeutui niin. Siinä vuoden 44 ja 74, siinä on se kaari. Joo. Eli tämä oli sun jäähyväiskeikka. Se oli jäähyväiskeikka sitten vielä ja hyvillä aplodeilla ja se nuori yleisö varsinkin, niin ehkä ne ei ole sittenkään kuule nykyaikana tällaisia juttuja kuitenkaan. Joo. Niin ne otti sen oikein riemulla vastaan. Mutta se oli todella viimeinen. Siitä 72 jälkeen migreenit paheni ja kaiken maailman tällaiset rasitusoireet, vaikka lääkärit paperilla kirjoitti, että poikki. Mm. Ei lähes tajunnut. Joo. No, jäähyväiskeikkaan on hyvä lopettaakin tämä haastattelu ja kiitoksia oikein paljon, Manu. Ei mitään. Palataan virtaan ja niihin sitten.